Skeletor punoi velaa juontaan yksin linnassaan. Ja sitten laitamme heidät juustossa uuniin valmistumaan. Minua ei laiteta. Minua ei. Rauhoitu, pomo. Hän on aivan hullu. Päästään hänet irti. Minua ei laiteta uuniin, senkin torttupää. Minä olen ansainnut paljon parempaa aikaisemminkin. Minä olen siivooja. Minä myös taistelen. Olen nuori, kokematon. Haluan oppia. En joutua uuniin. Ymmärrätkö? Uuniin sinä joudat senkin, kaljupää. Nyt minä sinulle uunit näytän. Tuolla suunnassa. Minä vaihdan tähän terää. Tällaisen poran. Ei minä kiinnosta teräsi. Näytä sinulle porat kohta tuolta takaa tulee. No tässä sulle laaseria. Ei sua muuta edes kiinnostaakaan. Tällä voi ampua hyvää laaseria. Wow. Näytä minulle se laaseri. Otin sen jo pois. Näytä se uudestaan. Näytä minulle laaseria. Meitä taidetaan ampua. Hän lähti. Typerä poikani jäi tänne. Tiesitkö, että olet adoptiopoika? Löysin sinut luolasta. Varastin sinut emoltasi. Hän oli ruma kuin leväkko. Muistatko? En muista. Et muista varmasti mitään muutakaan. Olet sellainen luupää. Varsinainen keltanokka. Ja loksunoukka. Ja ties mitä muita kaljuuksia. Senkin... Oletko adoptioisäni? En ole, olen veljesi. Isäni adoptoi meidät molemmat, ja minä olen parempi kuin sinä. Etkä ole. Minä olen paljon parempi. Minulla on normaali iho. Minullakin on suurimmaksi osassa kasvojen normaalia keltaista ihoa. Mutta alaruumini joutui pahaan onnettomuuteen. Se tippui siniseen maaliin. Ja just oli ilkeä sen takia.